Joo, tässä taas. Nyt oli taas vähän uutisissa, että EU:n pankkiunioni on tiivistynyt. Eli kaikki on kai kunnossa. Vakautusmekanismi kasvaa ja muuta vastaavaa, että kriisipankit pelastetaan. Eli pankit ei voi kaatua. Mikä voisi mennä pieleen? Joo, finanssiala on alkanut pelkäämään sitä, että suomalaispankilta peritään ylimääräiset maksut, jotta etelä-eurooppalaiset kilpailijat pysyis pystyssä, jos ne ajautuu ongelmiin. Eli kapitalismin ja vapaan markkinoiden normaalia tilannetta ei tapahdu. Jotkut voi käyttäytyä paskamaisesti, kaikki pelastetaan. Tässä on vähän sama, jos niin kuin koulussa huonompien arvosanojen saajat niin kuin koitetaan tasapainottaa, otetaan huipuilta vähän arvosanoja pois ja siirretään ne niin kuin niille huonoimmille. Silloin keskiarvo on kai ihan hyvä. Tosin siinä vaiheessa emme tiedä, rupeeko nämä hyvätkään enää huolistamaan taloudestaan tai arvosanoistaan tässä tapauksessa. Eli tässä on melkoinen sotku sinänsä. Eli tämä tapahtuu ensi vuoden alusta. Pankkiunioni EU:ssa tiivistyy. Yhteisvastuut kasvaa ja kriisinratkaisurahasto saa niin kuin lisää puskureita. Ja rahaa voidaan jakaa, jos ongelmapankin pelastamiseen ei tule niin kuin tarpeeksi varoja. Eli pankit pelastetaan. Eli tätä ne, mulla oikeasti tulee sellainen tunne, että tätä viivytetään, että se tulee voimaan tässä ensi vuoden aikana. Kaikki pakotetaan maksamaan siihen rahastoon. Ja täällä pelastetaan ne Etelä-Euroopan pankit ja muut vastaavat, jotka on antanut hemmetisti lainoja ihmisille, jotka ei pysty maksamaan takaisin, varsinkin pandemia-aikana, kun ihmisillä ei töitä tai muita vastaavaa. Tämä ottaa askelia sinne. Tässähän on arvio, että vuodesta 2024 alkaen rahasto olisi täysin yhteisvastuullinen. Ne pyrkii pitämään tämän sotkun pystyssä siihen asti. Tosin, jos se meinaa kaatua, niin kyllä ne kaikki säännöt ja pykälät rikkoo pelastaakseen sen. Eli finanssialan elvytysjärjestö ei pidä tätä aikaistamista järkevänä. Tässä ei niin kuin oikeasti pelasteta niitä. Tässä yritetään vaan aikaistaa, että se sotku tulee. Niin sitten tulisi niin karmea, koska ne hyvätkin pankit kaatuisi. Niin silloin on syy, että kaikki on pelastettavissa. Koska muuten tulee ongelmia. Ongelmapankkeja, no en mä tiedä, onko niillä sitten edes tahtoa tai halua tai pystyä ne, että pelastamaan ja korjaamaan tilanteensa. Tämä on se tie, millä me mennään. Tämä pankkiunioni ja muuta vastaavaa, se ajetaan väkisin läpi. Koska poliitikot näissä maissa tietää, että osassa pankit on kaatumistilassa. Ne on pakko pelastaa. Ja tässä on ennakoivaa järjestelyä sinänsä. Ja jos me yksi kaatuu, kaikki kaatuu. Joten poliitikoilla on keinonsa ja halu pelastaa ne kaikki. Koska silloin tulee hemmetinmoinen sotku. Ja silloin ne ei yksinkertaisesti auta. Oli siellä vallassa oikeisto tai vasemmisto, liberaalit tai konservatiivit tai ihan mikä tahansa yhdistelmä, koska ne saa sen sotkun käsiinsä. Ja kansa tulee olemaan vihainen, koska näin tuli tapahtumaan. Ja kaikki vakuuttaa, että se on oman aatteensa ja näkemyksensä mukainen talouspolitiikka. Me oltaisiin tehty oikein ja niin päin pois. Ja kukaan ei opi jälleen sotkusta mitään. Mutta se sotku tulee olemaan luultavasti aika paha. Kannattaa alkaa varautua siihen, koska se nähtävästi on oikeasti edessä. Tässä kaikki. Jatkuu.